Prawda. Ei jaksa kattoo sun naamaas. Mee säkin kotiis. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Mee säkin kotiis. Haista vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Painu vittuu saa, vitu mulkku. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vittu, säätä. Voi vittujen vittu. Voi vittu. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Haista paska. Vitu mul. Painu helvetti. Vitun dorka. Ei jaksa kattoo sun naamaa. Vitun dorka. Vitun mulkku.